No niin. Siinä olisi se mun ahjo. On parin päivää sisällä, että mä kyhäsin tähän, että se siellä on oikein eristeet välissä ja tuolla vähän sytykepaperia ja siellä on jarrulevy. Se on pohjana. Ja se on hyvä, kun se on paksua ja sitten siinä on tämmönen, niin se jäähyttää itseänsä, ei pala niin, tai se tuo pohja ei sula. Se vaan pultinreät hitsas umpeen ja putki vaan ja vanha rikkinäinen hiusten kuiva ja tämä mutsi ei tykännyt tuosta, se on jotain, että haisee, kun se kärylle tai jotain tämmöistä, mutta se käy tähän oikein hyvin se. Mä tuon napin pohjaan laitoin, että se ei lämmitä ilmaa, se vaan puhaltaa. Oikein hyvä, siinä on irrotettava pölyfilterikin päässä. Eli ideahan on se, että siellä on kuumaa kamaa sisällä ja puhattaa ilmaa, niin se pitäis mennä reilusti yli 1000 asteen. Ja tämä kyhäsi jo tämmöseen, vähän painua vaan oli sisälle, tämmöseen sulatuskupiin. Ihan vaan tämmönen varren pääsee. Sen saa tuosta noin laitettua ja tuossa sitä on tuossa ruuvissa, että se pysyy semmoinen lovi. Sitten se nyt on vähän epätasapainossa, kun siellä ei ole mitään siihen pitkä värsi ja painaa paljon. Mutta siinä kuitenkin pitäisi nyt pystyä sulattamaan jotakin. Se siinä on tuommoinen vanha öljypulkki. Tuohan ei ole aika ohuutta rautaa, se on vaan se, että sieltä ei kipinää lennä tai tämmöistä silmille. Juu. Mutta kokeillaanpa, se on vähän sytytysnestettä. Mulla ei grillihiiliä sattunut nyt oleen, niin mä vaan tämmöistä hakkeen tapasta hommasin ja vähän sen tämmöistä öljystä riepua. Tää syttyy. Tätä vaan. Eli tää on nyt vaan testipoltto. Mä poltan, että täältä lähtee kaikki mahdollinen rasva ja tämmönen pois. Tää ideana ei oo nyt saa tätä. Nyt vielä sulattaa mitään. Yhdellä kellä vähän. Tuota on haastavaa sytyttää, kun se käsipallaa tässä. Vaan täältä vähän se elua. Elua vähän se, ja mulla on vaahtosammupiste tuolla seinässä paikallaan, että jos hätää tulee. Laitetaanpa vähän vetua. Vetua kehiin. Kyllä aika lämpiä aika hyvin. Heittää vielä vähän lisää puuklappia. Sä tuonne sammuu kautta. Sammutetaanpa tämä vähäksäätä. On siellä vielä liekki. Laitetaan tästä vähän sytytysnestettä. Mä voisin kyllä tuohon laittaa jonkun pienemmän kupin, millä kaataa.
tuossa on sevoitusöljyä ja vähän bensaa seassa, niin se voi tuota niin, sen ei pitäisi sille hahtaa. Mä oon sitä tehnyt ennenkin aika lailla paljon. Paljon on tehnyt tuota sytytysnestettä. Sitä ei tarvitse kuin semmoinen tippa laittaa, se 5 minuuttia palaa melkein, jos paperinkaan kastaa siihen. Millähän mä jotakin kuppia tätä. Kallista kuppia. Voi persi, mulla ei ole nyt mitään. No, otan tämä maalitörpän korki, laitan tuo reijän tuossa pohjassa. Teippaa on. Siellä näyttää palavan. Palavan näyttää. Tunne vähän teippiä. Tämmönen pieni sotti tästä. Tämä heitän tuonne. Saa nähdä, että toimiiko tämä. Nyt mä käytän tuota sen takia, että saa tuota niin vähän matalamman lämpötilan, saa kaikki paskat poltettua. Esimerkiksi jos tuo maali vaikka syttyy palaahan, niin se syttyy nyt, eikä sitten kun siellä on 1000 asteen lämpötila. Juu. Semmonenhan mulla on, kun mulla ei ole tuossa mitään minkäänlaista, mihin se tippuisi, jos sinne jotakin vettä heitä, että menee suoraan tuonne. Tää vaan äkkiä tepselistä ottaa, jos tuo syttyy palaa. No. Tuohon palaa nyt herra kelle lujaa. Tässä on kuuma yhtä. Kaikki menee ylöspäin. Lämpö. Meissä tuo lasivillakin. Tuosta vähän se savua. Niin kuin nyt se on näkee tuolla pian tuo pentereuna menee he väriä vaihtaa. Räjähtääkö tää koko paska? Oho. No, antaa maalin palaa pois. Mä en jaksa tuota pohjaa muuten kuin tuommoisella pikkunäpyillä hitsot, että se palaa tuommoinen millin vahvuinen pelti, se palaa äkkiä puhkin. Ihan vaan tuommoista pikkusta. Pikkusta, mutta sitten tuo sisempi rauta, se on heti 2 tai 3 milliä vahvaa tavaraa. Ja se on tuota niin, 4 semmoisella tuuman mittaisella hitsaussoomalla sivuista kiinni. Tuo jalusta on vanhasta grillistä. Hyvin tuota niin toimii. Tuli kunnolla tehoja. Tuhkaa sataa. Ei! Lähkää lentäkö sinne päin, saatana. Oi helvetti. Tuohon oli viisas temppu.
Sä äkkiä polttaa tuota laadun. Pirkele. Lähdetään puulla lämpiä mihinkään. Vittu, se meni jotakin kuusta. Rupiaa helvetin monen kipinä sieltä tulee. Aina paperia tarvitaan. Siellä on lämpimä. Vois tämänkin jo laittaa tuon. Ei saatana, tuli käelle. Kuumaa tukka. Oi. Nyt siitäkin palaa tuota niin. Juu, justiin. Josko mä sinne vielä nämä pari pulttia laittaisin vähän painoksi. Noin, niin se pysyy siellä. Se täystii loppu. Perhana pitää hakea hiiliä. Saa tai vähän pitemmät aikaa palaa. Tuo puu palaa. Niin pitkään, että siinä on sitäkin järkiä. Jos uittais ne puunpalaset jossakin energiapitoisessa nesteessä, niin palaisi vaikkohan ne sitten kauemmin. Mutta mulla puoli muovipussia oli puuta ja se nyt jo palaa. Juu, kahtellaan jos tässä tuota niin vielä sulatellaan rautaa tai lämpökäsitellään jotakin puukonteria, niin tällä onnistuu semmoinen.